Hyvät kuulijat. Olen täällä puhumassa romaneiden näkökulmasta. Olen seurannut romanien kokemaa rasismia yli 40 vuotta. Romanit kokevat rasismia esimerkiksi koulumaailmassa, koululaisina, aikuisena, työnhaussa, asunnonhaussa. Romanit kokevat myös näkymätöntä rasismia, joka on tavallaan rakenteissa tai siinä, että ei olla rakenteissa. Eli esimerkiksi, että ei näy tarpeeksi usein mediassa myönteisinä esimerkkeinä, jota meillä kuitenkin on romaneilla. Suomessa romaneita kohtaan kohdistuu vihapuhetta, joka johtuu siis somessa, joka johtuu usein tietämättömyydestä. Ei ole tutustuttu romaneiden historiaan, kulttuuriin ja aletaan vihata heitä. Ja näin on ollut 5 vuosisadan ajan Suomessa. Romaniholokausti on kansainvälisesti merkittävä asia, joka usein sivuutetaan ja jonka poissaolo koulujen oppimateriaaleista on huomioitu myös esimerkiksi Euroopan neuvostossa Strasbourgissa, jossa olin siihen aiheeseen perustetussa työryhmässä puhumassa romanien historian opetuksesta kesäkuussa. Haluaisin, että romanien historiasta ja kulttuurista ja romanitaiteesta ja romaniholokaustista tehtäisiin kouluille mallioppitunteja, joita käytäisiin opettamassa koulujen opettajille, ja he voisivat lisätä sen opetukseen. Tähän pitäisi perustaa työryhmä, joka valmistelisi tunnit ja kävisi opettamassa niitä kouluissa ja Suomessa ja vaikka ulkomailla. Kiitos. Valitettavasti mediassa, TV:ssä, lehdissä, vaikka valokuvanäyttelyissä romanit tuodaan esille enimmäkseen kielteisinä, esimerkiksi rikollisena tai kurjina. Heidät esitetään ylhäältä alas katsottuna, ei tärkeinä ihmisinä eikä vahvoina roolimalleina, romanimuusikkoina TV-konserteissa tai muissa musiikkiohjelmissa, joihin heillä olisi paljon annettavaa lavakarismallaan, olemuksellaan, äänenkäytöllään, vuosituhantisella historiallaan, kulttuurillaan, lauluperinteellään. Tapahtumien järjestäjien ja tuottajien joukossa olisi tärkeää olla romaneita tai hyvin romaniystävällisiä tuottajia, jotka keskustelisivat romaneiden kanssa niin, että olisi romanitaiteen ja kulttuurin tuntemusta esimerkiksi, kun valitaan taidetapahtumiin romanitaiteilijoita. Sen tulisi näkyä TV-konserteissa siinä, että romanitaustaisia taidekorkeakouluistakin valmistuneita romanitaiteilijoita nähtäisiin muusikoina, näyttelijöinä, kuvataiteilijoina. Etenkin silloin koen näin, jos tunnelma on valmiiksi muutenkin haettu romanikulttuurin tarjoamasta lämmöstä. Esimerkiksi usein elokuvissa musiikki ja ohjaus suosii romaniromantiikkaa, sen tunnelmaa, mutta se ei näy castingissa, mikä itseäni sattuu ja kirpaisee syvästi. Tarvitsevat enemmän ihmissuhteita muidenkin kuin romaneiden kanssa niin vapaa-ajalla kuin eri työkentillä, joille heillä monilla on jo koulutus ja on jo olemassa romaneita, jotka ovat käyneet esim. Taidekorkeakoulun. Itsekin olen Sibelius Akatemiasta valmistunut. Täällä paikalla on teatterikorkeakoulusta valmistunut romani Fanni Noroila. Isäni on opiskellut kuvataidetekniikoita taideteollisessa korkeakoulussa. Kenestäkään meistä ei ole mihinkään ilman hyvää itsetuntoa. Se on kuin koti. Ja näen, että romaneilla itsetuntoon tuo turvaa ja pohjaa arvostus romanitaidetta kohtaan ja sen näkyminen tapahtumissa ja TV:ssä. Ja romanitaide on niin tunteisiin vetoavaa elämyksellistä, että se kyllä voi vahvistaa itsetuntoa ja tuoda iloa muillekin kuin romaneille. Romanikulttuuri ja taidetta tarvitaan. You need this art and this culture. Se nostaa lasten ja aikuisten itsetuntoa ja tuo myös motiivia romanivanhemmille pohtia, voisivatko he alkaa puhua lapsille romanikieltä ainakin osan ajasta niin, että he opiskelisivat sitä ja opettaisivat sitä lapsilleen, niin että uhanalainen suomen romanikielen murre ei katoa. Emme voi yksin vahvistaa itsetuntoa, tarvitsemme siihen pääväestön ja muiden kulttuurien aitoja ja hyväksynnän tunteita tarjoavia ihmissuhteita ja onnistumisen kokemuksia sekä perinteitä ja kokemusta ja historiaa menestymisestä yhteiskunnassa. Asioita itse teen taiteilijana sekä opettajana Helsingin yliopistolla, jossa opetan romanikieltä ja kulttuuria. Tervetuloa kursseilleni.